paremmin kuin mitä mä oon. Aha, joo. Se on ollutkin. Joo. Kokonaisuutena kun ajattelee, se meni testin niin hyvin läpi. Siellä ei tullut mitään semmosia yllätyksiä sille tietyllä lailla. Se, että nyt ei puhu mitään mietekisin. Eli se ei ihan hallitte itseänsä niin tuossa puolustuksessa eikä toisaalta seinässäkään. Se ei ole hallittua sillä se käytös siinä, mikä näkyy vähän semmoisena niin puolustuksessa tietynlaisena ensin tämmöisenä, että se vähän niin kuin, että pitääkö kysyä luppaa, mitä saan tehdä, saanko tehdä, eli sillä vähän hajoaa siinä ne ajatukset. Sitten se keskittyy niin jonkun aikaa ja sitten taas vähän palautuksessa hajoaa. Ja sama tuossa seinässä se pikkusen pantiin tiukemmalle siinä siitä syystä, kun se tekee hyvin nopean hyökkäyksen niin, että kun se vettäytyy ensinnä, niin se tekee yhtäkkiä sen päätöksen, että nyt lähtee hyökkäys ja se tulee. Sitten se vettäytyy takaisin, niin sen takia minä ajattelin, että minä vähän sitä vähän pitemmälle, että nouseeko se sieltä uudelleen niin, että pannaan järjestykseen tämä tulija. Mutta sitten se kyllä osoitti, että nyt mentiin liian pitkälle ja nyt loppui niin pelinervit kesken, jos näin voi sanoa. Mutta hyvin vastasi siihen. Pikkusen siinä on palautumisessa semmoista niin kuin jäljelle jäävyyttä vähän, mutta se on kuitenkin rehellisesti ottaa siinä vastaan, ei se niinku häiritte millään lailla sitä tulijaa, mutta minä ottaisin ilman muuta sille puhtaita reagointeja. Eli semmoisia, että se saa tehdä ja sitten sille sanotaan sinun toimesta, että riittää, tämä oli tässä ja sillä hyvä. Että siitä tulisi niinku tämmöinen hallitumpi siitä käyttäytymisestä, niin sen aggressionsa kun, koska sillä on aggressiota hienosti, mikä on hyvä asia. Ja sitten toisaalta sitä puolustushaluakin on. Mennään tämä kaavake läpi tässä järjestyksessä, niin kuin se tässä on. Rohkeus, toimintakyky, kelkka, pimeä huone. Pimeässä huoneessa ehdottomasti tämän päivän paras suoritus, tosi siististi liikkuu koko ajan, ei mitään järkytyksiä, ei tullut heti sinne nurkkaan, mutta sitten ihan pienellä avulla niin saman tien ei ollut mitään probleemia. Kelkan otti ihan siististi vastaan, palautui siitä nopeasti, eli toimintakyky on kaiken kaikkiaan tuo +2 hyvä. Suureksi se ei ihan kokonaisuutena vielä yllä. Terävyys, kuinka se suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhataan. Sillä on korkea kynnys lähteä ottaa sitä aggressiota käyttöön, mutta sitten se kyllä ottaa sen käyttöön. Mikä näkyy jo aivan puhtaana sylkemisenä hampaiden välistä siitä läheltä, kun katsoo, että se oli ihan tosissaan siinä, että tämä nyt katsotaan sitten, että kumpi tätä vie tässä. Eli tosi siististi otti, mutta niin kuin sanoin, että pikkusen siinä on semmoista hajottamista. Kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, eli paras mahdollinen +3. Puolustushalu, kuinka se puolustaa itseänsä, sinua, laumaansa, no se kyseli luppaa. Saako tämmöistä tehdä? Sä olet muutaman kerran todennäköisesti sille vähän sanonut reagoineesta, että ei. Ja siitä syystä se vähän, että saako tehdä. Ja sitten kun Riitta vähän kuormitti lisää, niin sitten se niinku unohti sinut hetkeksi. Eli että sinua ei ole olemassa, että sä tekee itse sitä työtä. Kohtuullinen ja hillitty, ehkä pikkusen viimeiset kirjaimet pois siitä hillitystä. Eli vähän niin kuin jää semmoinen, että vähän sillä niin kuin senkin jälkeen jää tepinä päälle. Eli se ei palaudu ihan hetkessä. Taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelusta, leukojen käytöstä, lihasten käytöstä, kyllä se siitä nauttii. +2 verran, eli kohtuullinen. Jos se menisi tuohon suureksi, niin se ei kuormituksestakaan irrottaisi, vaan se nauttisi kuormittamisesta. Siinäkin nyt se on semmoinen, että kun kuormittaa kunnolla, niin se sylkäsee ulos ja sitten tulee seuraavan vähän empimällä. Että niin kuin se ei ihan kestä sitä, että sitä siinä kuormittaa. Ja siinä on vähän sitä niin kuin todellisen tappelijan eroa sitten. Todellinen tappelija, kun lähtee kuormittaa, se vettää vielä lujempaa siihen. Tämä nyt pikkusen antaa periksi, jota voi vahvistaa sinun toimesta sitten sille. Ja maalimiesten tai kuka sille tekeekin toimesta. Hermorakennetta me mietittiin, että mikä sille laitetaan. Jos ajatellaan, että ykkösen saa oikeastaan semmoisella tasapaksulla suorittamisella. Seinällä se pääsi siitä kaulaimesta, kun se oli liian löysällä, niin irti, niin siitä huolimatta se kävi vähän tuolla hakemassa vauhtia. Ei tullut heti minun luokse, mutta sen jälkeen tuli ihan puhtaasti ja kesti aivan siististi lähestymisen, ei mitään. Ei se voi huonohermoinen olla. Ja nyt sitten pitää koko ajan muistaa se, että sillä tällä kohdalla on mistä palautua, koska se tekee töitä. Se ei vain kattele, vaan se alkaa vastaan niihin uhkiin sun muuta. Ja siitä syystä sille pantiin tuo +2 tasapainoinen.
Ehkä se ei sillä lailla ihan vielä sitä niin kuin kerro, niin kuin tuossa sanoin jo aikaisemmin, että vähän tämmöistä hajontaa on, että ihan puhtaan niin kuin tasapainoinen se ei ole, mutta se voi olla myöskin sinun aiheuttama. Eli just niillä, että kun se ei ole saanut reagoida, niin se vähän arkailee käyttää itseänsä siinä hyväksi. Eli +2. Temperamentti. Se niputtaa kyllä itsensä, johon siihen pystyt vaikuttamaan, mutta jos me ajatellaan kokonaisuutena, että se on, mikä on sen luonne temperamentiltaan, se on erittäin vilkas. Eli pikkusen tulee niin kuin hermoille vielä lisää painetta sieltä, että se vähän näkee semmoisissakin paikoissa uhkia, missä niitä ei ole. Eli on vähän tämmöistä kattelua, että tuollakin kuuluu tuommoinen ja tuollakin tämmöinen. Vaikkakin se sitten kyllä niputtaa hyvin itsensä. Eli se on siellä niin kuin vietkalla, kumpi laitettaisiin, että vilkas, erittäin vilkas. Ja me ajateltiin, että kyllä me pannaan se erittäin vilkas, koska se on vielä nuori koira. Se ei ole, ikä ei ole tehnyt siltä osin tehtävänsä. Kovuus, muisti, kohtuullisen kova, eli +3. Jää pieneksi aikaa muistiin ja sen jälkeen siitä on palauduttu, ei mitään probleemaa. Tosi ohjattava koira ja tosi hyvä siltä osaltaan, että siellä sitä pehmeyttäkin löytyy. Luokse päästävä aavistuksen pidättyväinen. Se ei ole ihan puhas, reilu se lähestyminen. Eli jos sille sanotaan nimi, niin se ei tule ihan näin, vaan se tulee pikkusen aavistuspainuneena. Eli se pikkusen painuu ja tulee vähän hittaammin lähelle, mikä kertoo, että se vähän katsoo, minkälainen tämä tyyppi on. Ja sitten vasta niin rentoutuu sen kanssa. Eli se ei ole ihan puhtaan avoin. Eli siinä näkyy ripeästi sitä pidättyväisyyttä. Laukaus varma, niissä ei ollut niin mitään miinuksia, ei mistään ja loppupisteet 195. Todella hyvä koulutesti. Kiitos. Ja lapsi vielä. Niin, ja vielä nuori sekin pitää ottaa huomioon ja sitten vielä sekin pitää ottaa huomioon, että se on narttu. Eli siltä osin vielä teki aika kovaa työtä. Siitä uhkaa ja nyt